Kismo Sillanpää Doleasta. Mika Salomäki Doleasta. Dolea tekee kestävän kehityksen mukaisia juomapillejä. Olimme bio- ja kiertotalouden kasvupolulla. Tulimme semifinaalivaiheessa kunniamainituksi. Nyt olimme finaalissa ja lopulta voitimme kilpailun. Tulla ykköseksi kestävän kehityksen juomapilleissä. Olemme saaneet valmiiksi maailman nopeimman pillikoneen, kestävän kehityksen pillejä valmistavan pillikoneen. Dolean suurimmat haasteet, mä sanoisin, että se on nyt tämä ramp up. Kysyntä ylittää niin moneen kertaan sen, mitä ikinä pystytään tuottamaan. Miten hallitusti kasvetaan kannattavasti ja riittävän nopeasti? No kyllä, ihan sellaisiakin, että tarpeeksi rautaa ja rahaa rajalle, niin kyllä siitä. Kyllä paras on ehdottomasti, että älä lähde mitään tekemään yksin. Samaa mieltä.